kyttäysasemissa taustalla kolmatta rataa tahkoa. Tässä kohtaa tasaisesti 8 Vikseli. Sen eteen on nyt noussut 2 Rokin Maxi, kun toiselle vaihtaa 9 Veeran poika kolmanteen ulos. 300 väliaika kuuluu takasuoralla Koskelan Akselin lukuun 24-0. Ja sitten lähtee tämä hurjatasoinen joukki jo viimeiselle 500 metrille ratkomaan, kuka voittaa. Sanomalehti Karjalainen ajon vuosimallia 2022. Nyt on Cartier hyökkäyksessä 3 kärkiparin rinnalla. Koskelan Akseli johtaa kuitenkin raakaa ja rankkaa esitystä. Tekee suoraan tauolta johtavan ulkopuolella kamppaileva numero 6 Stallone. Ja kolmatta rataa Cartier mukaan voittootteluun. 4 Kaijus johtavan takana, 9 Veeran poika rintaman takana pussissa. 3-2 Rokin Maxi, 4 heittää numero 8 Vikseli. Ja nyt on tasaista. Cartier jyrää kolmatta rataa pitkin. Stallone vääntää toisella radalla ja on mukana matsissa. Rokin Maxi laukkaa, Vikseli aivan ulkoa, Vikselikin laukkaa. Cartier keskeltä rataa kärkeen, sitten löytää väylät 9 Veeran poika ja hakee hirmuista jymy-yllätystä. Se kirii Cartierin rinnalle ja maalissa on tasaista, tosi tasaista. Kärkipaikalla jatkaa 6 Nyland, Antti Alarantala torjuu numeroa 8 Morrison ja Juha Autala. 5 Kaijus, 4 Sheikki jatkavat toisessa parissa. 3. ulkona on 3 Karlo. 3. sisällä tuntuisi olevan nyt vaikeuksissa 2 Aatsi. 4. ulkona 7 Rallinmuisto ja hännillä sisällä 1 Veeran poika, toisella 9 Pyörylän Paroni. Mennään takasuoraan, tahti kiristyy uudelleen. 6 Nyland, 8 Morrison rintarinnan, toisen 1000 kellotus 24-5 vauhtia menty 2 kierrosta ja nyt mennään vieläkin kovempaa, mennään jo loppukarteeseen, päätös puolikason vauhdissa, 6 Nyland johtaa, 8 Morrison ei luovuta, sen sijaan numerolla 5 Kaijus on seuraamisvaikeuksia, 4 Sheikki on ohittamassa tätä, Kaijus vastaa kuitenkin tälle, 3 Karlo suuntaa viitossijalla 3. radalle ja ihan häniltä on tilaa löytänyt 1 Veeran poika etenee vauhdikkaasti, mutta kärkikaksikko tuntuisi olevan kaukana. Ja tuo kärkikaksikko on 6 Nyland, Antti Alarantala, 8 Morrison, Juha Utala. Nyland on sisällä, Morrison tekee viimeisen iskun. Nyland, Morrison, ulkoakiri 1 Veeran poika, on noussut jo 3. Nouseeko vieläkin korkeammalle? Sehän tulee voittokamppailuun sieltä. 8 Morrison on hyvä jälleen, mutta voiton vie 1 Veeran poika, Hannu Hietanen. Pään jyräys sekä 3 Rokin Maxi ei vielä kiri halukkuutta 3. kaistalle, kun mennään viimeistä kertaa takasuoralle. Ja sinne porukan johdattaa Parvelan Retu, rinnallaan Stallone, Evartti johtavan takana, Veeran poika toissa ulkona ja 3. 5 Tamtrian tulossa täyteen tämäkin väliaikaan numerolle 7 Parvelan Retu, lukemat kellossa nyt 23,3 ja sitten ollaan valmiita päätöspuolikkaalle. 7 Parvelan Retu johtaa rinnallaan 10 Stallone, johtavan takana siellä on 5 Evartti ja nyt 6 Veeran poika jatkaa toisessa ulkona kirissä 3.9 Nyland, mutta kärkeen matkaa ja kärjissäkin vauhti kiihtyy. 7 Parvelan Retu johtaa, rinnalla luo painetta 10 Stallone johtavan takana, mutta kirilukut kiinni numerolla 5 Evartti, 6 Veeran poika jatkaa toisessa ulkoparissa ja loppusuora jäljellä parista metriä matkaa maaliin. 7 Parvelan Retu suoralle johtopaikalla, mutta 10 Stallone on rinnalla ja on tosi kova tänään. 10 Stallone siirtyy kärkeen, 7 Parvelan Retu pyrkii vastaamaan sisällä ja sitten saa loikkarin päälle 6 Veeran poika, tulee hyvin, siirtyy kärkeen, Veeran poika Saarelaa! Kärkipaikalla 10 Ekin Toive rinnalla, toinen pari, 2 Vapperi, 3 Lilin Jytky, sitten 1 Humiro, 5 Lissun Eerikki, sisärataa seuraavana 9 Hevillä, 1000 metriä tulee täyteen ja mennään aikaan 21.0. S-Market Sale lähdössä, viimeinen puolikas pyörähtää käyntiin ja kärkipaikalla polkee 4 Faste Viking, Jani Ruotsalainen 4. lähtee numero 5 Lissun Eerikki, 3. tulee 3 Lilin Jytky, johtavan takana on 2 Vapperi, toisella tsemppaa 10 Ekin Toive. Lissun Eerikki on 4. radalla, perässä 11 vaellus, Faste Viking, Ekin Toive, Lissun Eerikki tullaan 3 kiilassa kohti maalia, 9 Hevillä on noussut toiseen ulos, mutta väylä tummessa,
vauhdissa. Loppusuora jäljellä. Faste Viking johtaa. Sen takana bussissa on 2 Vapperi. Ulkoa tullaan 11 vaellus. Tulee 4. Lissun Eerikki 3. rataa. Ja onko se Erkki vai onko se vaellus? Vaellus vastaan Lissun Eerikki. Ja vaellus runtaa kärkeen Lissun Eerikki 2. Vaellus. Endre Bollström. 2 Varjomanni. Etukaarteessa ollaan 8,5 metriä matkaa määrän päähän. 5 Lissun Eerikki jatkaa johtopaikalla. Sen takana tulee 4 Kalleks, toista rataa 3 Mökin Tähti, toinen ulkona 6 Ryti Tyttö, kolmannessa parissa 1 Vaellus, 12 Lumimasi. Neljännessä sisällä jatkaa 9 Eko Sanna, perässään 2 Varjomanni. Takasuoraan mennään viimeistä kertaa ja Lissun Eerikki, Esa Holopainen vetää kolmannen puolikkaan henkeä, lukemat 27-5. Kolmannessa Toto 76 kohteessa loistoset lähdössä, viimeinen kaarre kutsuu. Joukon sinne johdattaa numero 5 Lissun Eerikki, sen takana on 4 Kalleks, jonossa kolmantena 1 Vaellus nousee samassa toiselle. 9 Eko Sanna tulee neljäntenä, kun sisäradassa on Imua, 3 Mökin Tähti päsähtää hännille. 5 Lissun Eerikki takanaan Kalleks, toista rataa Vaellus. Eko Sanne hakeutuu kolmannelle radalle ja maalisuora jäljellä. 2,5 metriä matkaa maaliin. Kalleks open stretchille. Lissun Eerikki molemmilta puolilta tullaan. Sisältä Kalleks, ulkoa Vaellus ja 3 kovanahkaa. 1 Vaellus tulee ulkoa. Silläkö on paras vauhti päällä. Siltä näyttää Vaellus, Lissun Eerikki ja Kalleks. Vaellus jatkaa voittokulkuaan. Lissun Eerikki toinen. 4 Kalleks kolmassa. Vaellus. Villi Annan tahtiin 23-0. Ja täältä tulee numero 10 Vaellus vaativana johtavan rinnalle. Vaelluksen takana nyt 10 metriä tyhjää tilaa. Sitten tulee 11 Melisi, sen perässä numero 9 Tohari, toista rataa 4. 8 Lilin Jytky, 5. 5 Eka Assi ja 6. 6 Särkän Kalle. Hylätään 4 Kukan tutu Teemu Okkoliin, alun pitkä laukka. Numero 11 Melisi ei tällä hetkellä pysy vaelluksen vauhdissa ja sen takana menettää moni metrejä viimeistä kertaa takasuoralle ja numero 1 Villi Anna halkoo tuulta. 10 Vaellus rummuttaa tuntumassa, johtavaa seuraa 2 Karmilla, mittarakoa 3 Varu 4. Sen perässä numero 7 Akaasia, Melisi saa uutta virtaa, etenee toista rataa. Kolmannelle lähtee 8 Lilin Jytky ja perässä seuraa 6 Särkän Kalle, kun 24-0 kierroksen tempo. Turun kuninkuus Ravit, huippurivisana karsinta viimeistä 500 vaille valmis ja numero 10 Vaellus lyö painetta pannuun numerolle 1 Villi Anna. Tämä ei kykene vastaamaan ja myös muilla vaikeudet ovat alkaneet. Taustalla rynnistää 4 numero 6 Särkän Kalle, etenee hyvin, mutta matkaa johtoon siirtyneeseen numeron 10 Vaellus on parikymmentä metriä. Ero kyllä pienenee kaiken aikaa, kun kakkosieltä laukkaa numero 1 Villi Anna. Näin numero 10 Vaellus johtaa maalisuoran auetessa noin 10 metrillä. Takaa ajossa on numero 6 Särkän Kalle, tulee kolmatta, sen tuntumassa kiri numero 8 Lilin Jytky, sisällä numero 2 Karmilla, mutta kyllä tämä on numeron 10 Vaellus Heiniä. Derby 2 tänään 1 ja 6 Särkän Kalle laukkaa, näin 8 Lilin Jytky selvä 2, voitto on 10 Vaellus. Viimeinen 500 23-0.